Johnny Guy Forssell, oikein hyvää huomenta meiltä katsottuna itään. Erittäin hyvää huomenta, nimittäin täällä kauniissa aamupäivässä Pietarissa äiti Venäjä Elli ja ruokkii lapsiaan näköjään hyvin. Olemme itse asiassa Nevski prospektin varrella. Kyllähän suomalaiset muistavat tuon 60 metriä leveän pääkadun, joka silloin 70-luvulla joskus juuri ja juuri suomipojalle riitti kävelytyyliin. Venäjän Pietarissa, Johnny Guy Forssell, mitä ihmettä, lomalla vai työssä? No, jos me nyt sanotaan, että sekä että, niin kuin tässä köyhän toimittajan tapana usein on, mutta niin tokihan me nyt tulimme katsomaan, että miten tuo boikotti puree ja miten pietarilaisen elämänmenoon nämä sanktiot ja muut ovat vaikuttaneet. Totuus on nyt kuitenkin se, että pietarilaiset ystävämme, joista muuten kaksi on vierailu kulttuurivieraana joskus Porissa, niin Poris ovat vierailleet Porissa ja niin kertoivat, että ei se täällä kyllä missään näy. Ja jos jostain Ukrainasta puhutaan, niin puhutaan vähän hiljempää. Ja sitten katsoimme näitä uusia boikotteja. Espanjasta ei saa tuoda enää hedelmiä ja muita, niin nämä nuoret sanoivat, että sehän on aivan hyvä asia, että vihdoinkin täällä taas ruvetaan viljelemään ja perustamaan puutarhoja ja kasvitarhoja niin kuin ennen. Eli EU-pakotteiden merkitys tai voima, se ei ole yltänyt ainakaan sinne Pietariin saakka. No ei siinä mielessä. Kävimme 3-4 ravintolan listat katsomassa ja saimme selville, että yksi tuote on tyysti loppu ja se on lohi. Täältä ei saa lohta mistään, tietenkään en sitten mustasta pörssistä osaa sanoa. Mutta näiden ihmisten mielestä täällä, mitä olen keskustellut, niin he ovat sitä mieltä, että kyllä täällä on niin isoja maatiloja ympärillä, että täällä ei huolenhäivää tule. Mutta jos jotain kaipaavat, niin autoja, kelloja, merkkivaatteita ja niin edelleen. Ja he ovat erittäin tyytyväisiä tähän, kun on asetettu tämä 50% velvoite, että valintamyymälöihin täytyy hankkia puolet venäläisiä tuotteita. Ja siitä ollaan täällä iloisia, että semmoinen brändiuskollisuus ja merkein tuijottaminen sitten saman tien hiipuu niin kuin vähän pakosta. Ja työllisyys paranee. Ilmeisesti. Sitten illalla yökkäsimme tähän suureen Prisman markettiin, joka on 24 tuntia vuorokaudessa auki. Mitään ei puuttunut, mutta muuan yksityiskohta pisti silmään. Kaikki nämä kuuluisat Altermannit ja muut juustot, niitä oli diskit pullollaan, mutta niissä oli ainoastaan suomenkielinen teksti. Ai, siellä myydään nyt suomalaista juustoa. Eli tässä nyt, jos en ole tämmöisen elintarvikealan ekspertti, mutta olisikohan nyt jollain tapaa nämä tuotteet vaan ikään kuin Suomen kanssa vaihtanut paikkaa. Johnny Guy Forssell, kerro, miten sinun suhtaudutaan siellä näin suomalaisena? No minuhan siinä mielessä, että niin, kun mä tietyistä syistä kuljen täällä pääpystyssä selvinpäin ja väistellen kiltisti ihmisiä kadulla, niin ei täällä ole huolehäivää. Tänään venäläiset, kuten myöskin ukrainalaiset, ovat ilmeisesti ja varmastikin hyvin toivekkaita. Tulitajon tauon toivotaan ja uskotaan astuvan voimaan. Mutta siellä Pietarista katsottuna, niin ilmeisesti Ukrainan tilanne ei todellakaan ole mikään niin suuri asia, että siitä siellä katukuvassa sitä mitenkään huomaisi. Tässä kun olemme pyörineet vähän ja maakunnassa, niin kun kerran on Putin mainittu seurueessamme, jossa on muitakin toimittajia, kun ajoimme tuota Kymppitien uutta moottoritietä, joka on sen tasoinen tie, että siitä ainoastaan puuttuu katto päältä, niin silloin muuan venäläinen toimittaja sanoi, että kun te aina sitä Putinia haukutte, niin katsokaa nyt, hän teki tämän tienkin meille. No, kalustetuissa huoneissa kasvaneena en tietenkään mennyt kysymättä, millä rahoilla ja mistä se otettiin, koska se olisi ollut epähienoa.
Johnny Guy Forssell, toivotellaan sinulle oikein hyvää, no niin kuten itse sanoit, loman sekä työn tällaista yhdistämistä ja koeta siellä pärjäillä. Kyllä, kyllä täällä pärjätään ja kovasti terveisiä täältä Pietarista. Satakunnan radio.